Tämä toiminta on alkanut 1960, jolloin poikien isät kerääntyivät talkootoimintaan ja talkoiden merkeissä yhteen. Ja näin ollen tämä toiminta on jatkunut sitten vuosikymmenestä toiseen säännöllisesti. Joka tiistai-ilta on sellainen kokoontumisilta, jolloin olemme yhdessä ympäri vuoden, kesäkuukausia lukuun ottamatta. Ja näin toiminnan puitteissa valmistuneet tavarat ja esineet myydään sitten vuoden lopulla myyjäisissä, joulumyyjäisissä, ja näin saadut varat tulevat tämän poikatoiminnan hyväksi. Näin tämä toiminta kasvattaa meitä aikuisia tähän toimintaan, seurakunnan toimintaan, ja myöskin pojat näkevät, että isät ovat touhussa mukana. Näin ollen tämä on aika mielenkiintoinen ryhmä. Niitä tiettävästi ei ole Turun seurakunnissa kuin tämä mehtovartio, jolloin poikien isät kokoontuvat säännöllisesti kerran viikossa.